tässä on tulossa yksi erikoisimpia kisamatkoja itselleni. Mä laskin viime kaudelta, että semmosia päiviä, milloin oli jossain muualla kuin kotona, ja niitä päiviä oli. Eli tavallaan niin aina itselleen niin lupa olla heikompi tänään kisassa. Ekat 10 metriä meni siinä nelinkontin. Kippari kuittaa ja nähdään seuraavassa vlogissa, joka pistää tässä nyt käyntiin heti samoilla vauheilla, eli 2-1. Tervetuloa vlogiin. Tässä ollaan paluumatkalla nyt Etelä-Afrikan harjoitusleiriltä ja justiinsa laskeuduin Helsinki-Vantaan lentoasemalle. Mulla alkaa huomenna kisakausi, kun mulla on Tampereella 800 metrin kisa. Tampereelle saavuttui ja matkustus tuntui jaloissa niin kuin sanotaan ensimmäisen 10 minuutin aikana, kun lähdin tuossa hölkkäämään, mutta sain niin kuin tehtyä tommosia pieniä aktivointeja ja liikkuvuuksia ja sitten tommoset pari 200 juoksin tuossa silleen vähän, niin hauska huomata, varsinkin toinen 200, niin koitin silleen ottaa siihen sen kasin rytmin silleen haltuun, niin se jotenkin löytyi silleen tosi tavallaan hyvin, että nyt vaan toivotaan, että tää pysyy niin kuin huomiseen asti tämmönen. Kaikki, kenen kanssa on jutellut, niin on vähän silleen, että joo, tässä on. Hyvin palautuu tuosta matkustuksesta, vähän tuntuu jaloissa, mutta nyt on tärkeää, niin kuin, kun alkaa sanomaan silleen, että niin kuin itsellekin olla vähän silleen, että niin kuin unohtaa koko sen matkustuksen ja kaiken tämmöiset. Ei tavallaan niin kuin anna itselleen niin kuin lupa olla silleen heikompi tänään kisassa, koska on matkustus ja tämmöinen niin kuin alla vaan. Se on ihan niin kuin vaan, tähän lähdetään niin kuin ihan mihin tahansa muuhin kisaan. Tulee nyt tämmösiä hyvin perinteisiä kisapäivän rutiineja, että on aamuverkalla käyty ja lounas syöty ja nyt sitten käydään äänestämässä. Mä aina käyn ennen kisaa silleen vähän niinku visualisoin sen kisan mielessäni silleen päässäni läpi, niin tässä nyt huomaan silleen, että on vähän niinku vaikeampi saada tavallaan se mielikuva rakennettua tuosta kisasta, kun on 300 metrin rataa, että kun se on niin harvinaista, että juoksee tommita sillä radalla, että miten se kisa siinä oikein etenee sitten, mutta kyllä se tässä lähtee. Vuoristosta juuri palannut Joonas. Mielenkiintoista nähdä, että miten heti kilpailuvauhti maistuu. Kakkosia tuossa porukassa ja 1.48, niin se on semmoista ihan ok suorittamista, että ainoastaan niin kuin se, että kun mulla oli ajatuksena saada tuosta kisasta semmonen loppuun asti vahvasti tuleva juoksu ja nyt se ei sitä ollut, että toi viimeinen 80 metriä hyytyi aika pahasti, että siihen mä oon vähän pettynyt kyllä, että päädyin olemaan tosi aktiivinen siinä niin kuin viimeisellä kierroksella, varsinkin siinä takasuoralla silleen, että tein paljon töitä, että sain nostettua itteeni lähemmäs kärkeä. Se ei taktisesti ollut nyt mikään silleen mitenkään huono liike, mutta siinä se varmasti vaan vei niin kuin parhaat paukut siitä sitten sitä loppusuoralta, että siinä se sitten alkoi menoa sitten hyytymään. Että ehkä semmoinen niin kuin paras suorituskyky tuossa nyt ei vaan sitten ollut, että toivottavasti tässä vielä niin kuin kisojen mittaan löytyy. Että sitä en sitten tiedä, että olisiko se niin kuin vaikuttanut se, että se matkustus oli tuossa niin lähellä, mutta kuitenkaan se ei niin kuin omassa fiiliksessä tuntunut yhtään, että tavallaan verkassa ja tälleen niin kuin kroppa tuntui toimivan täysin normaalisti, että en kyllä niin kuin toisaalta sen piikkiin laitaisi kyllä mitään. Kyllä sitä tässä oppii arvostamaan sitä, kun pääsee käymään kotona, vaikka varsinkin tässä nyt hallikaudella ei pitkää pätkää tule oltua kotona, mutta tässä omassa tulee niin paljon sitä matkustelua, missä toisella kyllä myös nauttii, mutta mä laskin viime kaudelta, että semmosia päiviä, milloin oli jossain muualla kuin kotona, ja niitä päiviä oli 167.
Ja se on vielä laskettu silleen niin kuin kauden alusta kauden loppuun, eli siinä on käytännössä se syyskuu on vähän niin kuin jäänyt laskuista pois, eli siinä on niin kuin 11 kuukauden aikana se. Siitä pystyy laskemaan, että suurin piirtein puolet päivistä oli jossain muualla kuin kotona. Et eikä tässä sitten muuta kuin vaan taas takaisin reissuun. Aikainen aamu ja lähdettiin isäreissuun nyt sitten Ranskaan, että ensin Helsingistä tähän Pariisiin ja mulla on vielä tästä Pariisista lento Nantesiin, missä mulla on tosiaan 800 metrin kisa. Tervetuloa tähän ulkomailla kisaamisen valitettavaan arkeen, eli justiinsa laskeudun ennen Nantesiin ja tulin tähän saapuvien aulaan ja sitten tässä vaiheessa ruvetaan nyt sitten aina selvittelemään sitä, että mitenköhän mä nyt oikein löydän sen kyydin, joka pitäisi mut sitten heittää sinne meidän majoitushotelliin. On niitäkin kertoja välillä, mutta harvassa on kyllä ne kerrat silleen, että heti kun tuosta portista tulee, niin siinä olisi tyyppi kyltin kanssa vastasi silleen, että hei, mahtavaa, että pääsit perille, että ei muuta kuin tästä kyytiin vaan. Ja aina se on semmoista ihme selvittelyä, että mistä mä nyt ja minne mun pitää mennä ja näin, että okei, nyt mä alan kietämättä vähän huolestumaan, että mistähän se mun kyyti mahtaisi oikeesti löytyä. Mä ajattelin, että kyllä se tolla selviää sitten, kun mä lopulta soitan sinne. Siellä oli kaksi numeroa. Ensimmäisen, kun mä soitin, niin sieltä tyyppi vastaessa sanoi, että hei, anteeksi, että hän ei ymmärrä mitään, mitä mä puhun, että hän ei puhu englantia. Mä olin, että okei, otetaan toinen numero. Ja se ohjautuu jonnekin ranskankieliseen asiakaspalvelujuttuun. Se alkoi kyselemään silleen, että jos haluat palvelua jostain tämmöisestä, niin paina yksi, ja jos haluat taas palvelua tommosesta, niin paina kaksi, tai silleen mä ymmärsin sen, vaikka en ranskaa puhu, en tiedä mihinkä sitten soitin siinä. Nyt sitten pitää ruveta vähän kaivelemaan silleen, että löytäisinkö mä vielä jostain jonkun puhelinnumero sitten, mihin soittaa. Sain vihdoin puhelimella jonkun kiinni. Sinänsä ihan kiva nyt, että on sentään jonkinlaista selvyyttä siitä, että täältä ollaan pääsemässä poiskin. Että, mutta ainakin täältä osin tää Nantes jää mieleen semmosena, että täällä ei ollut tätä puolta kyllä järjestetty ollenkaan hyvin. Se on kisareppu pakattuna ja mä oon lähdössä tuossa kentälle päin sitten, että vähän on aikainen toi kyytien aikataulu, mutta mieluummin mä oon siellä kyllä vähän liian aikaisin kuin vähän liian myöhään. Mä tykkään silleen hetken aikaa aina rauhoittua siellä kisapaikalla silleen ennen kuin lähtee verkkaamaan, että saa silleen niin kuin rauhassa haettua vähän sen semmoisen keskittymisen siihen kisaan sitten, mutta lähdetään sinne päin. Toi mun kisa on semmonen, että siinä on kyllä monta kovaa nimeä ja se on kyllä oikeastaan just silleen, mitä mä toivoinkin, että pääsis just nimenomaan semmoseen kovatasoiseen erään sitten vähän niinku haastamaan. Vähän ehkä jäi semmonen fiilis, että ei ollut semmoista niinku ihan parasta tehoa tuossa askeleessa, että ryhmä alkoi 400 metrin jälkeen vähän kahkeamaan kahtia. Jäi aika kauas. Olisi varmasti ollut parempi, jos olisin saanut sieltä vähän lähempää keulaa sen paikan, mutta Tampereen kisa kun hyytyi selkeästi loppua kohden. Ja tässä taas niinku sai paremmin säilytettyä sen juoksun vahvana loppuun asti. Ja niin siihen nähden niinku olisi tavallaan toivonut, että se loppuaikakin olisi ollut kovempi. Taktisesti toi kuitenkin oli kanssa ihan ok ja näin, että ei toi nyt niinku tosiaan mikään huono aika ollut, että
mä uskon, että kun tulee vielä semmoinen kisa, mistä niinku vielä tavallaan paremmin löytää semmoisen ihan rauhallisen paikan juosta ja näin, niin sieltä se kyllä tulee. Selkeästi ollaan Ranskassa, koska kisaruokajuomaksi on valittu viini. Kotimatka jatkuu nyt sitten Jyväskylään junalla, tai niin oli tarkoitus. Mä katsoin silleen, että mä kerkeen sopivasti vaihtaa junaa sitten tässä, kun päästään vaan laskeutumaan, mutta meidän lentokone pääsikin lähtemään puoli tuntia myöhemmin ja siihen se oikeastaan mun vaihtoaika sitten menikin, että nyt sitten ei tässä mitään, että seuraavan osion nimi on sitten kävi vielä hyvä tuuri, että oli toi portti lähellä, eksittiin, mutta myöhästyin. Homma tosta ratkesi kyllä aika kivasti sitten, että seuraava juna lähti niin kuin nopeasti ton junan perään, minkä mä missasin sitten, että en ollut Jyväskylässä kuin ainoastaan reilu tunti tai puolitoista tuntia niin kuin myöhemmin siitä, mitä olin alun perin suunnitellut. Sitten taas mennään ja seuraava kisa on 1500 metriä Gentissä Belgiassa. Ja tässä nyt Suomessa on tulossa lakkoja, mitkä pysäyttää sitten koko Suomen lentoliikenteen. Ja totta kai ne lakot sitten osuu sitten just niille päiville, kun itse pitäisi olla matkaamassa tonne Belgiaan. Eli se tarkoittaa sitä, että tässä on tulossa yksi erikoisimpia kisamatkoja itselleni. Eli meno matka nyt parin mutkan kautta sitten, mutta kuitenkin löytyy ihan ok suunnitelma tohon noin. Eli yhteenvetona matkasta kautta, miten mä muistan tän. Ensin Jyväskylästä junalla Tampereelle, sieltä sitten Turkuun junalla. Turussa hypättiin sitten laivaan, joka meni sitten Tukholmaan. Tukholmassa oltiin aamulla ja sieltä Tukholman satamasta on sen verran pitkä matka Arlandan lentokentällä. Otettiin siinä sitten taksi sitä varten. Tukholmasta lento oli sitten Brysseliin. Ja mä sanoisin tässä kohti, että Brysseliin, koska me jouduttiin tosiaan lentämään Ryanairilla. Ja Ryanair, halpalentoyhtiö, lentää, mikä sen nimi oli sinne, Charleroin lentokentälle, joka on aika kaukana Brysselistä. Se oli niinku tunnin matkan päässä siitä Brysselistä itsestään. Eli se oli vähän niinku, jos olisi Lahteen lentänyt ja sanottu, että joo, tää on Helsingin lentokenttä. Ja se oli vielä silleen, että sieltä ei lähtenyt mitään muuta kuin bussiyhteyksiä tai sitten taksia, jolla sitten pääsin niinku Brysselin suuntaan. Ja me otettiin sitten taksi juna-asemalle ja sitten siitä sitten juna Brysseliin. Ja Brysselistä sitten vaihdettiin seuraavaa junaa, joka vei sitten Genttiin ja täällä sitten loppumatka vielä ratikalla sitten tähän hotellille. Eli oli muutama mutka tuossa matkassa, mutta perille päästiin ja sanotaan silleen, että vaikka tosiaan joutui menemään muutaman mutkan kautta, niin ei kuitenkaan mitään isompia ongelmia tuossa matkassa, että sinänsä matka sujui ihan ongelmitta. Ja just tämä paikka, missä kisasin viime hallikaudellakin tonnin vitoseen ja toivotaan, että nyt tänä vuonna vaan sitten pääsin siihen A-erään, että viime vuonna sitten kävi vähän ikävästi, että luulin, että pääsin A-erään, mutta sitten päädyinkin siihen B-erään sitten, mikä ei ollut yhtään niin hyvä vauhtinen. Eli toivotaan, että huomenna olisi semmoinen hyvä vauhtinen kisa, missä pystyisi sitten kokeilemaan kunnolla sitä tonnin vitosen ennätystä. Tuossa verryttelyradan puolella oli aikamoinen ryysis ja ei ollut oikein mitään semmoista rauhallista paikkaa, missä
olla, mutta mä tulin aika suoraan tähän pyssarihuoneen tänne perälle, missä mä olin siis viimekin vuonna. Tää on siis ihan tässä vieressä tää huone, ja en siis tiedä, niin kuin, että olisiko tänne niin kuin varsinaisesti saanut tulla, mutta mä sitten semmoisella sopivalla varmuudella vaan astelin tuosta hierontapöytien ohi sitten tänne makoilemaan, ja onhan tässä nyt aika paljon kivempi hengailla kuin tuossa, missä noin kaikki muut sitten on, että kohta sitten lähtee verryttely. Et ei muuta kuin pistetään tänään kaikki peliin. No, toi ei nyt ollut semmonen hyvä kisa, mitä toivoin, semmonen vauhtikisa. Et noin kova starttilista ja voittoaika 3-4-3, niin tosi niinku levoton toi kisa ja toi ryhmä tossa. Että tosi moni kaatu ja itekin olin niinku heti ekat 10 metriä meni siinä nelinkontin. Että, mut tossa kun oli noin levoton juoksu ja itekin otti aika kovasti iskuun, niin kuitenkin mainittavaa on se, että hyvä tuuri kävi, että siinä ei itselle niinku sattunut mitään. Et pettynyt tohon tietenkin on, että on tässä nyt tän eilisen illan ja tämän paluumatkan päivän on ollut vähän allapäin kieltämättä, mutta ei sille tietenkään voi mitään, että semmosia tulee välillä, että ei siinä auta muuta kuin vaan mennä eteenpäin, mutta just tavallaan turhauttaa se, kun ei pääse niinku näkemään sitä, että mikä se oma kunto niinku tällä hetkellä on. Kyllä kunto on kovempi kuin 3-4-4, mutta toivotaan, että tulisi semmonen kisa, missä pääsi vielä näissä hallikisoissa sitten näyttämään omaa kuntoonsa. Kiitoksia oikein paljon, kun olet katsonut tänne asti videon. Kiitoksia Superthankseista, ja tässä vaiheessa painetaan videolle tykkäys, tilataan kanava, ja nähdään seuraavassa vlogissa. Kippari kuittaa. Siinäkö se oli? Siinä se oli. Mä en edes kerennyt pitkästyä vielä.